yleisönosasto. Sen inspiraatio on samanlaisia kuin muu kirjoitukset. Lisäksi monet tämän kirjeen tunteista on antanut kirjeensä. 17 osoitetusta kirjeestä olen sulkenut nämä 5 kirjainta ihmisten hallitsijoille. Tämä kirje on tiedossa meille vain todistuksella niin ihailtavasti. Ja mielestä voimme päätellä, että se on kirjoitettu ennikoin me kiitetään. Kun tämä imelinen muuttuva kasve tuli minulle, mielenterveys menetelmän perustaja oli varhainen seuraaja. Toimittajaan jouta antoi toisen painoosaan. Sisältö kirje potilaille ja tiedustelijoille.